Tervehdys. Tervetuloa Heinoon vanhalle asemalle. Täällä on 1895 rakennettu asemarakennus ja raideliikennettä ei enää ole. Se on jonkun 60 vuotta sitten vai milloinkahan hyvän aikaa sitten loppunut, kun ratakin siirtyi vähän tuonnemmaksi. Mutta komea rakennus on vielä pystyssä ja täällä hallinnoi nykyään kulttuurin tutkija ja taiteilija Vappu Susi sekä Tuuva Kissa, joka ottaa siellä rennosti, ja vielä Alma Koirakin. Ja nyt me ollaan täällä vähän eläintenhoitopestissä, että tervetuloa vaan. Hän on löytökissa, vai oliko löytökissan pentu, muutama vuotias, pari kolme vuotias. Hän nautiskelee täällä elämästä, hänestä voi ottaa mallia. Jahas, säikähtikö hän kenties vieraita? No. Alma Koira, otetaan sinut irti. Otetaanko sinut irti sieltä? Noin. No niin. Almalla on varmaan aika kuuma. Hän viihtyy tuossa varjossa, mutta mä luulen, että Alma voisi mennä ehkä sisälle. Alma on vanhempi rouva. Hän ei oikein näistä helteistä niin kauheasti piittaa, mutta varjossa on kiva vähän lekotella, eiks niin? Joo. Mulla on kelpo seuralaiset täällä. No niin. Rapsutukset kelpaa. Hyvä. Mennäänkö sisälle? Mitä sanot? Tuossa ehkä hetki sitten näittekin vanha makasiinirakennus löytyy tuolta päin. Täällä on lastattu maitoa ja postia ja puutavaraa ja sokeria ja kaikenlaista tavaraa on kulkenut, juomia, tyrvää jostakin juomatehtaalta ehkä ja matkustajaliikennettä ja monenlaista. Pikkuhiljaa se liikenne sitten hiipui ja tästä tuli jonkunlainen pysäkki ensin ja sitten asuinrakennus näinä päivinä. Ja jonkunlaisen inspiraation ja taiteellisen toiminnan virikkeitähän täällä viritellään. Täällä on käynyt taiteilijoita inspiroitumassa ja kyllähän tämä on sellainen paikka, mikä innostaa myös visioimaan ja ehkä piirustelemaan ja käsitöitä tekemään. Tämä on tämmöinen aika maanläheinen ja omatoimiseen tekemiseen orientoitunut paikka. Viime kesänä oli muun muassa Karkun kirjastolla pieni yhteisnäyttely ja edellisenä kesänä jonkunlainen pihanäyttely ja syanotypia työpajoja, kasvivalotusvärjäystyöpajoja on ollut myöskin. Mennään käymään vähän sisäpihalla. Mä ajattelin istuttaa yhden kurpitsan taimen sinne ja kastella vähän muitakin kasveja. Täällä on ollut aika paljonkin rakennuksia. Asema on ollut merkittävä ja iso instituutio. Oli navettarakennuksia ja talousrakennuksia ja saunaa ja makasiinia ja peltoja. Paljon kaikenlaista. Nyt tässä on jäljellä tosiaan toi makasiini täältä toiselta puolelta. Ja siinä on joku piharakennus. Mä en ole ihan varma, että mikä se on ollut. Junat menee tuolta. Aika ajoin Porin rata kulkee nykyään vähän sinnempää. Tänne valkosipulien lomaan mä taidan laittaa tähän kurpitsaan. Thank you.
muheva tämmönen kohopenkki. Katsotaan, viihtyykö meidän kesäkurpussa siinä. Valtava taimi. Laukon torilta siinä on kukatkin jo valmiina. Nyt on niin poikkeuksellisen lämmin toukokuun loppu, että aivan hurja helle. Taidan laittaa vähän ravinteita hänelle vielä sinne. Onkohan hänellä nyt tarpeeksi multaa? Vähän mietityttää, että kuinka syvälle olisi hyvä kaivaa. On niin paljon lehteä tuossa päällä. Noin, ja vettä päälle. Reilusti, noin. Tässä taitaa kasvaa muuten kissan minttu. Onkohan se tämä? Tuuvakissa tykkäs tästä. Ainakin tässä on voimakas tuoksu. Tässähän tykkäs makoilla. Ja sitten, onkohan tässä joku melissa vai mikä tää on? Tääkin näyttää maustekasvilta. Hyvän tuoksunen. Ja vähän näyttäisi olevan minttua täällä ja valkosipulia kasvaa täällä. Ja joku lilja. Noin. Ne viihtyy siinä ihan aika vähällä hoidolla. Täällä on jotakin kehäkukan siementä varmaan ja tervakukka taitaa olla tämä mikä tässä kasvaa. Ja täällä on savirappaus, tämmöiset projektit käynnissä. Annetaan heillekin vähän vettä, kun tää aurinko porottaa niin kauheasti, että ne ei ihan vallan kuiva siihen. Tuolla yhden huoneen seiniä rapataan tämmöisellä savirappauksella. Tässä on tosiaan ilmeisesti ollut keittiö ja sali. Ja sitten siellä on peräkammari ja jokulainen keskimmäinen kamari ja konttuuri. Ja kaksi odotussalia on ollut. On kakkosluokan ja kolmosluokan odotussalit ollut siellä ennen vanhaa. Taidetaan mennä kohta sinne odotussaliin vähän vilvoittelemaan. Täällä ulkona on niin kauhean kuuma, että vaikka ajattelin, että olisi mukava vähän piirrellä ja maalailla tässä, niin taitaa olla niin kuuma, että myöhemmin sitten. Hellettä. Aamu, tulepas. Mistä sun namit onkaan? No niin, tehdäänpäs temppu. Hyvä, braa! Hän on vähän svenska taalande, hänellä on tämmöinen käyttäytymiskoulutus, että pitää kuonolla koskettaa kättä, kun sen ojentaa, sitten kehutaan ruotsiksi. Hän on muuten hyvin kiltti, mutta hän saattaa mennä vähän hepuliin, kun tulee toisia koiria, niin harjoitellaan tämmöistä rauhoittumista ja keskittymistä. Noin.
Ja arvatkaas mitä, nyt ollaan tosiaan täällä odotussalin puolella ja täällä löytyy vanha lippuluukku, joka toimittaa nykyään siis kissan ruokailupaikkaa, paikan virkaa. Ja Tuuva hyppää tähän syömään, että Alma ei mene hakemaan Tuuvan herkkuja sitten. Niin, illalla vasta ruokaillaan, ei vielä. Asiattomilta pääsy kielletty, siellä sanotaan. Mutta siitä myytiin liput aikaisempaan. Toisella puolella on konttuuri. Ja nyt ollaan täällä odotussalissa, kakkosluokan odotussalissa. Siellähän se lukee seinässä. Ventsaal, spotta Eipo kolvet. Kelpaa chillailla, täällä on viileitä täällä sisällä. Ja tosiaan tää oli kolmannen luokan odotussali ja sitten tämän ilmeisesti seinämän takana oli kakkosluokan odotussali, olikohan se tuolla päässä, mutta kuitenkin oli erikseen sellaiset. Ykkösluokalle ei ollut odotussali, oli sen verran pieni asema ilmeisesti kyseessä. Mutta joo, tänne nyt sitten jään chillaamaan ja viilentelemään hellepäivää ja lueskelemaan, kuuntelemaan musiikkia. Kiitos teille, kun olitte mukana. Kiitos Almalle seurasta myös. Näytäpä sun lelua. Mikä sulla on? Mikä sulla on? Näytä. No niin.